No teos on tekijän oikeuden peruskivi. Eli se, mikä ei ole idea, ei juoni, ei periaate, vaan kaikki, mitä olet itse soveltanut, olet tuottanut jonkunlaisen kirjallisen tai taiteellisen työn. Se ei ole siis millään tavalla muiden tekemä, vaan sinun oma soveltaminen opetuksessa. Se on itsenäinen teos ja se ylittää tämän teoskynnyksen. Ja kun se tekee sen, niin siihen voi soveltaa tekijänoikeuslakia.